Tultiin kattoo jotain eri rantaa. Piti olla sen hotelli Respo huijan mukaan siistiä ja tyhjä. Ja no, tyhjähän tää on. Mutta ei tää kyllä kauhean siistiä. Saa nähdä paljon roskia tulee jalakoihin. Anyways. Jonkunnäköinen matka, parikymmentä minsaa me ehtiis kovaa tänne. Siistei maisemiin koko reitin ajan. We are trying to find the beach, but we went too far. We are now in some kind of construction area. They are building hotels here, big hotels. This is gonna be, I think after 5 years, some kind of party place. Place to be. You know, it's a fucking place to be. But yeah. Turhaa reissaamista, perkele. So this is the way when you come from there. You come from the hill. You come here and you turn left straight from the first place. That is reading Trung Tam Khu Du Lich Bai Dai. But you cannot see it if you are on the coming, on the right side of the street. Me ollaan nyt näissä. Helvetin siisti paikka. Tänne oli vaikea löytää. Tää on 25 kilometriä tuolta Nha Trangin keskustasta. Tänne päin tultaisiin, ei ollut mitään kylttiä, että täällä on mitään. Me vedettiin 10 kilsan lenkkiä johonkin ihme mestaan, missä vasta rakennetaan. Me oli helvetin isoja hotelleja tulossa ja jotain resortteja. Mettiin jonnekin rantatielle, kelattiin, että tää on nyt se. Siellä olikin sit semmonen ihan vankilan näköinen mesta ja hirveet portit. Siellä joku poliisi tai vartija, no mikä nyt olikaan, näytti meille vaan, että kääntykää takaisin. Hermot rupes menee, kuuma nälkä. Jano. Bensa lopussa. Nyt me löydettiin takaspäin, tässä näkyy joku. Noitten vietnamin kielellä lukin tää mestan nimi. Me käydyttiin sinne, mut sekin oli vaan semmonen hiekkatie ja näytti kun me mentäis jonnekin maatiloille. Sit siellä oli niin paljon kaiken näköisiä kylttejä vietnamissa, että täällä on pakko olla sivästä. Täällä ei oo paljon ihmisiä. Täällä on ehkä 5 ihmistä meidän lisäksi. Tässä näitä paikallisia myy täällä kalaruokaa ja kaiken näköistä. Hinnat on suht samanlaiset kuin Nachankissa. Kaljan hinta on aina vertaa. Tää on 15 tonnia. Jossain paikassa Nachankissa oli 10 tonnia. Kaupassa myydään näitä. So, Bai Nai, Long Bay. We decided to be cheap today, 10 euros for all day. We bought 2 beers and some kind of rice, fried rice with egg.
and vegetables. 90,000 dongs, so it's like less than 4 euros. Pretty nice, pretty nice. Very good. The soya here is very nice. The taste is different than in Finland or anywhere that I've been. Soya and rice. It's wonderful. Heck of a taste. Here all day.